Korvakäytävän vahatulppahuhtelu. Perusasiat. Korvavaha on korvakäytävän luonnollinen suoja, joten se poistetaan vain, jos se estää korvan tutkimisen tai se aiheuttaa oireita potilaalle. Huhtelun kontraindikaatiot tulee tietää, tarvittaessa konsultoidaan lääkäriä. Esimerkiksi reikä tärykalvossa, kipu tai kyseessä on lapsi. Huhtelun tavoitteena on saada vahatulppa irtoamaan niin, että ruiskutettu vesi kiertää vahatulpan taakse ja painaa sen kohtalaisella paineella ulos. Paineen nousu korvakäytävässä voi aiheuttaa tärykalvon repeämän. Potilaan valmistautuminen. Potilaan tulee valmistautua huhteluun edeltävästi kotona laittamalla korvakäytävään vahaa pehmittäviä tippoja 5-7 päivän ajan. Tippoja on hyvä laittaa runsaasti korvakäytävään, jotta vahatulppa pehmenee mahdollisimman hyvin. Kaikki apteekista saatavat öljy- ja vesipohjaiset tipat ovat yhtä tehokkaita. Hyvin pehmitelty vahatulppa irtoaa korvakäytävästä pienemmällä veden paineella, jolloin tärykalvon perforaatioriski pienenee. Välineet. Tarvittaessa tehdaspuhtaat suojakäsineet, vuodesuoja tai muoviliina potilaan suojaamiseen, erillinen korvahuhteluruisku, max 20 ml, tai vaihtoehtoisesti 20 ml muoviruisku plus 2 mm huuhtelukärki, joka on mahdollisimman tylppä, käsihuuhde, korvalamppu, kertakäyttöinen 4 mm suppilo, kaarimalja korvan alle, liuoskuppi kehon lämpöiselle hanavedelle tai keittosuolaliuokselle, plus kuitutaitoksia ulkokorvan kuivaamiseen. Tutki korvat korvalampulla, huomioi oikea ote. Huhtelua ei tehdä, jos tiedetään, että tärykalvossa on perforaatio. Kysytään potilaalta. Huhtelua ei kannata tehdä, jos korvalampututkimuksessa näkyy selvästi tärykalvo. Desinfioi kädet. Täytä huhteluruisku kehon lämpöisellä vedellä tai keittosuolaliuoksella. Suojaa potilas vuodesuojalla. Pyydä potilasta tai avustajaa pitämään kaarimalia korvalehden alla. Korvakäytävä suoristetaan korvalehdestä vetämällä. Huhtelukärki tuetaan korvakäytävän ulkosuulle. Vesisuihku suunnataan korvakäytävään rauhallisesti, kohtalaisella paineella ja tärykalvoa varoen. Vesisuihkua ei saa suunnata suoraa tärykalvoa kohti. Huhtelu tehdään tarvittaessa useita kertoja, kunnes vahatulppa irtoaa. Samalla tarkkaile koko ajan potilaan vointia, kuten huimausta tai kipua. Poista vaha ja kuivaa lopuksi ulkokorva ja korvakäytävä kuitutaitoksella. Huhtelun jälkeen tarkasta korvalampulla korvakäytävän puhtaus ja tärykalvon eheys. Jatko-ohjaus ja ennaltaehkäisy. Potilaat, joilla on vahatulpan uusiutumistaipumus. Ohjaa käyttämään korvaöljyä runsas annostelu 1-2 kertaa viikossa vahatulpan muodostumisen ehkäisyksi. Korvakäytävää ei saa kaivaa sormella, kynnellä tai millään esineellä. Pumpulipuikko työntää usein vahan syvemmälle korvakäytävään ja on haitallinen. Kutiavat korvakäytävät. Ohjaa käyttämään runsaasti korvaöljyä päivittäin, kunnes kutina lakkaa. Tarvittaessa korvakäytävät suojataan vedeltä. Korvakäytävää ei saa kaivella, sillä kaivelu voi aiheuttaa ihorikon ja altistaa kivulialle tulehdukselle. Kuulokojen korvakappale, korvatulpat ja nappikuulokkeet työntävät korvavaikkoa syvemmälle korvakäytäviin
ja saattavat lisätä vahatulppien syntymistä.